Vaikka kaikki tervetuloa kanavalle. Ei taakanjakoa, ei mitään. EU ja Turkin välinen sopimus ei toimi. Vuonna 2016 tällä kertaa sopimuksen mukaan kaikista Turkista Kreikkaan laittomasti saapuvat siirtolaiset tulisi palauttaa. Kuitenkaan Kreikasta ei palauta Turkkiin enää juuri ketään, ja saarelle saapuvat virrat kasvavat koko ajan. Viime vuoden saapuneiden määrä oli kaksinkertaistunut edellistä vuodesta ja oli 60 000 henkilöä. Vuonna 2015 siirtolaiskriisin aikana Kreikan saarelle saapui Turkista yli 800 000 ihmistä. Virtojen voimakkuutta ja suuntiin vaikuttavat paitsi konkreettiset tapahtumat lähettöalueella, myös salakuljettajien intressit, kohdemaiden vetotekijät ja muutokset maahanmuuttopolitiikassa. Turkin presidentti Recep Tayyip Erdogan tekee juuri sitä, mistä hän pitikin matkaa uhkailut. Jos ei tule lisää rahaa ja muuta hyvää, siirtolaisten määrä Eurooppaan kasvaa. Turkissa on yli 3,5 miljoonaa syyrialaista ja noin 180 000 afganistanilaista. Joten siihen nähden Kreikkaan määrät ovat vielä pieniä. Moni uskoo, että kesällä tilanne muuttuu entistä vaikeaa, huonommaksi. Vastaavasti Kreikka ei merkittävästi EU-antamasta tulosta huolimatta kykene suoriutumaan edes siirtolaisen rekisteröimisestä, kun painekkeen vielä kovemmaksi ihmisvirtoa annetaan jatkaa matkaansa. Ministeri Ohisalo esitti tiistaina, että Suomi pitää ottaa Kreikkaan saarien pakolaisleiriltä vastaan alaikäisiä. Hän toivoo, että hallitus tekee päätöksen asiasta mahdollisimman pian. Ohisalo, sä oot aivovammainen suvakki. Niin. Tässä potkii kaikki nuo suvakki tulosvatvitu eduskunnasta. Kyseessä on tyypillinen vihreä moralistinen politiikka, jolla ei ole itse ongelmaa minkäänlaista positiivista vaikutusta. Ratkaisusta puhumattakaan. Eurooppa tulevat ihmiset eivät lopussa sillä, että Suomi ja muutama muu maa ottavat ihmisiä vastaan leireiltä. Päinvastoin ongelma pahentaa idealistinen politiikka niin kohdemaissa kuin EU:n tasollakin. On selvää, että olot leirillä ovat ala-arvoiset. Mielikuvapolitiikka on kuitenkin puhua Suomen velvollisuudesta, etenkin alaikäisiä kohtaan ja uutiskuvissa esittää pieniä taaperoita, kun tosiasia on, että kyse on paljon vanhemmista ankkurihenkilöistä, joita vanhemmat lähettävät edelleen Eurooppaan nimenomaan tekemään turvapaikan saamisesta perheen yhdistämistä helpompaa. Kyseessä on aivan sama holtiton maallemme haitallinen maahanmuutto kuin aina ennenkin. 100% fakta. Kun alaikäinen tai sellainen esittävä siirtolainen turvapaikanhakija on päässyt Suomeen, valtiolla ei ole käytännössä mitään muuta mahdollisuutta kuin edetä perheen yhdistämiseen. Maahanmuutto on toivottoman surkea ja tehoton keino auttaa, mutta politiikoille, jotka eivät kykene erottamaan toisistaan mikro- ja makrotasoa, toki tarjoaa keinon vahvistaa omaa sädekehää. Siirtolaisvirta Eurooppaa, turvapaikanhakijoiden liikkuminen maasta toiseen, salakuljetus, rikollisuus, turvallisuusongelmat, maahanmuuton aiheuttavat kireät tilanteet jäsenmaiden sisäpolitiikassa ja valtavat kustannukset veronmaksajille eivät korjaa juuri syytä, vaan voimistuvat ilmiötä ja sen poliittista polarisaatiota. Varmaa on, että spontaani turvapaikanhakijan virta Euroopassa tai sen halki ei paranna tilannetta kehittyvässä maissa, eikä paine lähteä maksaa salakuljettajille niin edelleen, koska on ne lopu. Yksittäiset valtiot Euroopassa tekevät omia ratkaisuja. Osa kieltäytyy vastaanottoon, osa sinisilmin haluaa julistaa hyvyyttä. Miljardien ihmisten tulevaisuutta ei ratkaisi siirtolaisuus Eurooppaan tai minnekään muualle, eikä Suomi tee omaa osuuttaan. Moraalisessa politiikassa tempoillaan sydäntä särkevän kuvaston edessä annetaan sen vaikuttaa päätöksiin. Suomen ei pidä osallistua yhtään enempää taakanjakoon. Suomen tulee ajaa tehokkaampaa ja kattavampaa Turkin sopimusta, eikä sellainen ehdollista politiikkaa kolmansien maiden kanssa, että laittomat siirtolaisvirrat Eurooppaan saadaan loppumaan. Tällöin ei surkeita leirejä Kreikassa. Myös traagiset hukkumiset on täysin mahdollista saada minimiin noudattamalla realistista politiikkaa puuttumalla salakuljettajien muiden merellä hääräävien toimintaan. No, siinähän oli aika suoranaista faktaa. Kertokaa mielipiteet, muistakaa tilat, tykkää ja jakaa.